No niin, ja oikein hyvää iltaa, yötä, aamua, ihan mitä tahansa te elättekään. Ja tervetuloa pienen backopeningiin, ei ole mitään maailman isointa, mutta ajattelin, että jotain kontenttia sentään, koska ei ja ei näköjään halua itse lisätä mitään ihmeellistä kontenttia tähän itse tämän pukaman aikana. Joten tosiaan, mulla on täällä 7 pakettia, mitä pitää avata. Siis Small Gold Players, joku sitten on näitä 81 plussia, ja sitten täällä lopussa on tämä 8 Premier League Players paketti, mikä tuli tänään, ja sitten on vielä tämä 10.83 plus, ja sitten kuten näkyy, niin tuolla ylökulmassa on Pointseja, mikä on teidän sponsoroima, siis teille valtava kiitos teidän ansiosta, mä pystyn tämänkin videon tekemään, eli koska pelkästään sillä tätä katsotte mun videoita, niin meikäläinen saa sitten pieniä rahallisia tuloja YouTubesta, mainostuloista, niin silloin pystyn myöskin tekemään näitä isompia pack openingeja. Ja kuten totin aikana, että se 100 pack openingin, se oli myöskin kaikki teidän ansiota. Ja nyt täällä storiassa on tämmönen paketti, eli pivot-paketti, mistä saa 55 Rare Gold pelaajaa ja 2 Guaranteed 86 tai yli. Ja tosiaan prosentit on näissä aika maukkaat näiden hyvien pelaajien saamiseksi, joten me lähdetään sieltä niitä hakemaan, mutta avataan nyt nämä muut pois alta. Ja toivotaan, että tältä paketeista jotain hyvää tulisi, koska tähän mennessä nämä paketit on ollut tosi kuivia, ja ollut tosi kuivia tosi pitkän aikaa, eli siis mulla on tullut viimeksi, no siis totyn aikaan, silloin tuli niin kuin Nomine ja Cancelo tradable-paketista, mikä oli ihan kiva, mutta sen jälkeen viime pukamosta, mikä ikinä se olikaan, niin siitä ei tullut kuin yksi, niin se oli se Future Stars, ja sieltä tuli pelkästään se Portugal Ilgo Veska, ja sitten tästä Pokemonista ei ole tullut vielä yhtäkään, joten toivotaan tosiaankin, että paketti tulikin vähän tässä niin kuin parantuisi ja siellä tulisi jotain mukavia lappuja. Ja tosiaan tänään, eli teille todennäköisesti eilen, niin Real pöllytti kyllä Liverpoolia ihan kunnolla olan takaa, sekä Napoli taisi voittaa niiden oman pelinsä Frankfurtia vastaan, mutta oli hyvä Pool-fanit 2-0 tilanteessa, niin tuli aika moni laittamaan, että Liverpool is back ja näin, mutta sitten Real näytti, kuka se aito oikein on. Mutta tosiaan se siitä ja paketit. Voisitteko antaa, kuulkaas, jotain maukosta? Tosiaan Ben Yedder-SBC on pelkästään tullut tuossa eilen, teille siis eilen. Ja mun mielestä ihan siis kiva SBC, mutta mä kyllä odottelisin, että tulisi jotain, että Got the Final niin kuin itse näitä Pokemon-lappuja niin kuin SPC:ksi, mutta se on vissiin liikaa pyydetty. Ja tästä valioliikapaketista, mikä oli muuten ihan älyttömän kallis, niin siis tästä tuli pelkästään niin kuin, mä ajattelin, että tässä oli kaikki Rare-pelaajia niin kuin valioliika, mutta ei näköjään. Tämä oli ihan tajuttoman huono value paketti muuten. Nyt vasta tajusin, se vaati 11 Rare-pelaajia, ne oli aika kalliita myöskin on kaikki Rare-pelaajat. Mutta sitten mennään tähän 10x83 plus-pakettiin. Nämä on yleensä kyllä niin scammi-paketti, että näistä ei melkein mitään tuu. Ja hei, siellä on kissa. Ja tosiaan tuo joku kissa taustalla meille onnea. Se tuo meille informin. Tuo meille kanadalaisen informin, joka on Jonathan David, joka on kyllä ihan mukava näköinen lappu, kyllä sinänsä 87 kokonaisuus. Ja nyt oli kyllä jo paketti. Siis, ai että. Siis, kello on nyt tosi paljon, kun mä kuvaan tätä, sen takia mä en voi kauheasti huutaa tässä, näin mä puhun vähän hiljempaa. Mutta Filippe Andriksson oikeasti, mulla on kova luotto Lazioon, että ne voi pitkälle mennä, niin tästä lopusta voi tulla todella nopeasti, todella hyvän näköinen. Mä en tiedä, missä hinnoissa tämmönen menee. Ei missään kovin isoissa hinnoissa, mutta kuitenkin itellä ainakin ihan luottoon, että tästä saa ainakin ihan hyvän supersubin. Sitten siihen, joku hetkon, että mä en alussa edes huomannut, mä katsoin, että oli informi. Tää näytti kyllä ihan samalta, siis nää näyttää ihan samalta, kummatkin mustat laput, ja niitä ei tässä niinku varsinkaan huomaa, että organssia tuolla. Mä en edes huomannut aluksi, että oli. Mä katsoin, että oli pelkkä tavallinen, ja siis Miranda, tupla 3 tähän medium, ihan kiva pace, ihan kiva defending ja dribbling ja tälleen. Ja en kyllä Betisistä ihan tiedä, että kuinka paljon niitä voikaa uskaltaa tuossa Eurooppa-liigassa laittaa, mutta jos nyt muutama uppi, ja sitten vielä Casemiro ja Deheä siihen päälle, niin oli muuten aika tuplavia paketti. Yleensä näistä ei kyllä melkein mitään ihan älyttömän hyvää yleensä tuu. Mutta sitten mennään vielä tähän storessa olevaan jättipakettiin. Tosiaan, näitä on tosi tyhmä avata sinänsä.
Että jos nyt välttämättä haluaa rahaa laittaa, niin suosittelen mieluummin avaamaan näitä, vaikka tämä käy mun mielestä hälyttömän hyvä valuepaketti on 50 rare pelaajaa, mutta näissä saa niitä uppeja tehtyä, mutta mun mielestä 5 uppia vitosella ei ole kovin hyvä value, että mun mielestä silloin kun totun aikaan, kun oli se 100, oliko se 100 rare pelaaja, ei kun se 100 common pelaajaa, niin mun mielestä se oli tosi hyvä valuepaketti niin kuin tämmöisille, ja sitten tässä on tietenkin välillä niitä, mistä saa jonkun guaranteed walkoutin tyyliin, niin nekin on ihan silleen viisaita avata, mutta ei muihin en kyllä sinänsä koskisi, mutta koska te olette antanut mulle tämän mahdollisuuden avata näitä, niin me avataan tästä nyt tämmönen, ja toivottavasti tulee jotain hyvää. Annapas kuulla meille nyt jotain. Tavallinen kulta walkout, ja se on Luka Modric, mikä kyllä maistuu. 88 kokonaisuus, mutta olisiko siellä jotain spessulappua taustalla? Siellä on Hollerbach, mikä ei kyllä kovin paljon mieltä lämmitä, mutta nyt me saatiin kyllä klubiin siis, vaikka tämä nyt oli sinänsä aika L-paketti, niin tästä kuitenkin tulee niinku 88, 87, 86, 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
Rare Gold pelaaja tosi paljon, eli näistä saa vielä näitä piikkejäkin tehtyä lisää, mutta siis jos haluatte lisää näitä tavallisia pack openingia, vaikka nyt oli vähän lyhempi pack opening, niin laittakaa ihmeessä tykkäys ja laittakaa myöskin tykkäys ihan vaan itsellenne. Siis mun mielestä te ansaitsette, niin kun jos mä voisin tykätä teistä, niin mä jättäisin jokaiselle teistä tykkäyksen, koska te katsotte näitä videoita ja mahdollistatte sen, että mun kontentti pakanee. Mutta tosiaan, mä voisin vielä nyt nopeasti tämän jengin näyttää. Mun jengi näyttää tällä hetkellä hyvin laittomalta. Siis tää on vaikka laittomi jengi, mitä mä oon nähnyt. Mulla on tää Theo Hernandezin hyökkäävällä putoista kaikkina ja Bale leftbackinä hieman vaihanna ympäri itse pelissä. Mun mielestä on kyllä aika laiton tapa laittaa nää kasaan. Ja tosiaan nyt ei ole enää sitä laitapakkiongelmaa, mutta nyt on enää veska-ongelma, mutta veskoilla nyt ei niin paljon muutakaan väliä, mutta kyllä haluaisin silti jotain uudistusta tähän jengiin. Mutta joka tapauksessa kiitän hyvin paljon katsomista nyt tässä kohtaa, ja joo, eikä mulla muuta kuin, että palataan sitä kun on kontentteja, ja please EA, hei, nyt vähän lisää SBC-kontenttia, kiitos, meikäläinen pyytää täältä, mutta joo, kiitos katsomista ja hei hei.